Tämmönen info-nappijuttu ja sit mä puhun niinku FaceTimeissa jonkun tyypin kanssa. Ja me halutaan tietää missä Starbucks on, niin watch me be a white girl for 10 seconds. Mitä se yrittää sanoa? I'm looking for a Starbucks. Miksi sitä näy enää? Sorry? Can you see me? No, I can't. Left and one further. Oh, okay. Nyt me nähdään kartasta. Ja suihkuun. Oh, that was gonna be so heavy. Sä näytät semmoiset burrii tuolta. Mäkin haluun tehdä tolleen. Kato. Tuu treenaa munkaan. Huomen. Okei. Saavuttiin lentokentälle, niin sit iski semmonen väsymys. Me vaan istuttiin vierekkäin ihan hiljaa, oltiin kaikki puhelimille ennen kuin ajan. Tässä on meidän huone ja nyt tässä on yksi tommonen yksittäinen sänky ja nyt me ratkaistaan se, että kuka menee nukkuu siihen. 1, 2, 3, go. Okay. Yeah. Okei. Mä saan sille ja mä otan ainakin ihan super innolla, että mitäkö. Ja me opittiin tuolla yrittäjyydestä juttuja. Mä en edes tiedä mitä nää kaikki on. Onko se joku chili vai mikä siinä päällä on? On. Thank you. Nelly doesn't have to do anything. Personal My assistant. service. No! You're fired. Go get a new job. This is my new job. Moi kaikki, tervetuloa mun vlogiin. Tänään me katsellaan erilaisia vesilaseja. Puoliksi täys vesilasi. Huulikiilulla tahrattu. You convinced me. Here you go. Thank you. Nyt mä puhun suomea tässä. Moi, mitä kuuluu? Hyvä kuuluu. Okei, mitä tehdään me huomenna? Joolin otti siis karamelli ice laten ilman karamellia. Ne oli silleen, mä pyysin niinku ice laten sitä silleen, ei meillä oo. Mä olin silleen, okei, no voiko mä saada caramel ice laten ilman karamellia? Ne oli vaan, joo. Caramel latte, no caramel. Nyt me opiskellaan ahkerasti. Tosi ahkerasti. Jennifer, come say hi to my vlog. Hello! Mä oon surffannut aikaisemmin, joten mä silleen vähän tiedän millaista se on, mut mä en oo kauhean hyvä siinä. Katsotaan, että pysyks mä laudan päällä tänään. Mulla on 40 minuuttia myöhässä. Elikkä meidän tästä tulee kivaa. Vähän rupee jännää. Saadaan tommoset niinku ihan sikavärikkäät drinksut. Tuolla on meidän kaikki matka. Tämmönen pieni kulmakarvapeitsi juttu. Niin mä tykkään, että mun kulmakarvat on tosi pienet ja tää on mun mielestä kaikista helpoin. Niin haluatko, että se ei vaan sinun kulmakarvat? Kyllä. Haluatko semmosen eyebrows slitin? Joo, ehkä ei tällä kertaa. Semmonen... Mä sanoin Läpälnellille, että pitäisikö sen ottaa semmonen eyebrow slit 2016. Baddie. Hypebeast baddie. Niin me nyt tehdään se sit Nellille. Kunhan se ei oo semmonen kauhean leveä kolo. Niin. Nyt alkaa tulee pikku väliin. Kyllä tää onnistuu. Mä näin sivusilmällä, että miltä toi näyttää. Se on. Millainen? Tää on. Ihan huikea. Jos joku haluaa eyebrow slitin, niin ei kannata tulla mun salonkiin.